Joo. Tämä kanava on nyt tällainen. Tästä tulee vähän pelailua ja matkustusta tällä kanavalla. Eli siis tosiaan varmaan jo huomasitte, mutta tämä kanava on YKK Kentsu nimeltään. Joo, pelailua ja matkustusta. Nyt me ollaan Espanjassa. Vähän pidemmän aikaa, että Minecraftia ei sitten tule hetkeen. Ja sitten näihin videoihin saa linkata jotain tietokoneen näytön tallennusohjelmia ja sellaista. Mutta sellaista taas vähän tästä kanavasta nyt. Siis mainitsin jo aiemmin 1 tai 2 kertaa, en muista. Tän, että tällä kanavalla tulee matkustusta ja pelailua Stumble Guysin, Minecraftin, Robloxin ja sellaista. Ja sitten tulee myöskin vähän testailuja. Itse asiassa on jo kuvattu sellainen video, missä testaillaan yhtä asiaa. En nyt kerro siitä sen enempää. Mutta, ei nyt puhuta siitä enempää. Mutta joo. Sellainen on tää kanava ja nähdään seuraavan videon parissa. Heippa!